ollessani reilu 2-vuotias mun isältäni löydettiin 2 syöpää. Ne löydettiin hyvin myöhäisessä vaiheessa ja ennuste oli toivoton. Isän hoito muuttui hyvin nopeasti saattohoidoksi. Ennen isän menehtymistä äitini menetti oman äitinsä äkillisesti. Isän lopulta menehdyttyä äiti sairastui vakavaan masennukseen. Muutama vuosi tämän jälkeen mun äiti menetti myös oman isänsä. Pian sen jälkeen hänellä puhkesi meniirin tauti. Näiden myötä musta tuli nuori hoivaaja, mielenterveysomainen, lapsiomainen. Meidän äidin masennus näkyi meidän arjessa ihan joka päivä. Hän oli täynnä katkeruutta, pelkoa ja vihaa. Meillä ei ollut juurikaan perheen ulkopuolisia kontakteja mihinkään. Mä kasvoin lapsuudessa, jossa oli ihan normaalia, että äiti sanoi semmoisia asioita, kuten te kaikki kolme olette vahinkoja, musta olisi koskaan pitänyt tulla äitiä. Tai että ilman tätä lapsia mä olisin hypännyt tuosta parvekkeelta narukaulassa alas. Meidän perheessä tunteille ei ollut tilaa. Meillä ei koskaan halattu toisiamme, ei pyydetty anteeksi tekemisiämme, eikä sanottu, että rakastan sinua. Äidin meniärin tauti muistutti olemassaolostaan aina parin vuoden välein. Silloin hän aina sai rajun kohtauksen, jonka jälkeen oli muutama viikko aika toimintakyvytön. Niiden viikkojen aikana minä ja mun 3 vuotta vanhempi siskoni pidettiin arjen toimintoja yllä. Mä muistan 4. luokalla ensimmäistä kertaa ajatellen itseni tappamista. Yläkoulussa ja sen jälkeen ne itsetuhoiset ajatukset oli osa ihan joka päivästä elämää. Peruskoulun jälkeen mä peruin mun lukiopaikkani ja päätin pitää välivuoden. Sen välivuoden aikana mun mieliala laski ihan tosi paljon. Välivuoden jälkeen mä päätin sitten mennä ammattikouluun. Se tuntui ihan uudelta alulta, koska kukaan ei tiennyt mitään mun perheestä eikä mun taustoista. Pian amiksen alkamisen jälkeen mä päätin myös itsenäistyä. Se oli aika merkittävää mulle, koska mä sain etäisyyttä siihen tilanteeseen, niin mä pystyin vähän helpommin hengittämään. Terve. Moi. Mun nimi on Anne. Mä olen ammatiltani psykologi ja psykoterapeutti. Silloin kun tapasin Annikaa vuonna 2007, niin silloin mä olin ammattikoulussa psykologina ja sain kulkea semmoisen vajaan 1,5 vuotta Annikan rinnalla. Se oli se yksi tammikuinen iltapäivä, kun mä istuin siellä. Oliko se verkkotuen tunneilla ja rupesin miettimään, että ei hitto, että tämä elämä on nyt niin raskasta, että joko mun täytyy tappaa itteni tässä tai sitten mun täytyy hakea apua. Sun tuolilta lähti aika iso muutos käyntiin mun elämässä. Mulla on ollut koko ajan tavallaan semmoinen, että kenelläkään ei ollut aikaa nähdä eikä kuulla mua eikä tavallaan keskittyä muhun. Että yhtäkkiä siinä on joku, joka on varannut aikaa pelkästään mulle kuuntelemaan mun ajatuksia ja keskittymään vain siihen mun olotilaan ja näkemään mut tavallaan niin kuin avuntarvitsijana. Et se oli niin kuin semmoista ainutlaatuista ensikertaista mun elämässä silloin. Nuorilta ja ammattilaisilta kerätyn aineiston perusteella keskeistä on, että ammattilainen kohtaa ja pysähtyy aidosti nuoren asian ja tilanteen äärelle. Luottamuksen rakentaminen on merkityksellistä ja vaatii aikaa. Mut edetään rauhassa. Se, että mä kuuntelen, menen sun ehdolla, se on tosi tärkeää. Sitten ammattikoulun psykologina musta oli tärkeää se yhteistyö terveydenhoitajan kanssa. Se toimi hurja hyvin silloin tuolla. Eli hänen luona käytiin monestakin syystä ja hän oli aika tarkka näkemään, että milloin voisi sinne Annelle ohjata ja hän jo teki sen kynnyksesi matalaksi. Kyllä mä sanoisin, että kaikki siellä nuoren ympäristössä, että opettajat uskaltaisi kysyä, jos vaikka joku... Suoraan kysyminen ja useaan kertaan on tärkeää. Nuoren asiaa on monesti vain sivuttu tai käsitelty silkkihansikkain, vaikka nuori on kokenut niin monenlaista, että ammattilaisen suora kysymys päihteistä, itsetuhoisuudesta tai kodin arjesta ei särje nuorta. Se voi usein olla nuorelle suuri helpotus. Vihdoin joku tajuaa. Moi.
Moi! Moi! Mitä kuuluu? Mitäs tässä? Mä oon Lotta Kiikeri ja toimin Turun kaupungin työllisyyspalveluissa urasuunnittelijana ja pääsääntöisesti alle 25-vuotiaiden kanssa teen töitä. Lotta, me tavattiin silloin noin 4 vuotta sen jälkeen, kun mä oon valmistunut ammattikoulusta, ensimmäisen ammatillisen perustutkinnon suorittanut. Ja siinä kohtaa, kun me on tavattu, niin mä olen itse asiassa ehtinyt opiskelemaan 2 vuotta ammattikorkeakoulussa, lopettanut keskisen koulutuksen ja sit sen jälkeen mä ehdin vielä vuoden verran opiskella 2 ammattitutkintoakin ja sitten senkin kesken lopettanut. Ja sitten kun mut on sun luokse ohjattu, niin mä olen ollut pikkasen aikaa työttömänä, reilu 1,5 vuotta työttömänä, niin kun työkkäristä sit ohjattiin. Sulle vähän niin kuin etsimään niitä uusia urapolku, kun oli itse niin hukassa siinä omassa elämässäni, että ei mulla ollut mitään semmoisia niin kuin haaveita eikä odotuksia tulevaisuuden suhteen ollenkaan. Mitä sä itse koet, että niin kuin on tärkeää siinä kohtaa, kun sä tapaat uraohjaajana nuoria aikuisia ja millaisten työskentely sun mielestä pitäisi olla? Mun mielestä yksi tärkeimmistä asioista on kuunteleminen. Että tavallaan tommosessakin tilanteessa, kun sulla on ollut, että siellä on ollut onnistumisia ja sitten on ollut epäonnistumisia, niin se, että osaa tarrata siihen kiinni, että mikä sulle on se, että mitä sä siinä tilanteessa kaipaat ja mitä sä haluut. Ja myös ehkä vähän niitä, että jos on ollut huonompia kokemuksia jostain, että ei ole saanut esimerkiksi jotain apua esimerkiksi silloin aikaisemmin niihin uravalintoihin, niin sitten tavallaan osaa niihin heti ottaa kiinni niistä. Et se oli mulla tosi jotenkin merkityksellistä tärkeää siinä sun työotteessa, että sä tavallaan et nähnyt mitään semmoisia ennakkoasetelmia. Lähit aika aktiivisesti viemään mun ammattikorkeakoulusuuntaan, mikä oli mulla hämmentävää jotenkin. Että sä niinku näit ja kuulit musta jotain semmoista potentiaalia, mitä mä en itsessäni nähnyt. Ja se oli tosi tärkeetä. Ja se sai mut ehkä niinku kääntymään elämässä semmoiseen suuntaan, mihin mä en olisi ehkä muuten lähtenyt. Hoivatilanteen on todettu olevan yhteydessä nuorten hoivaajien koulutukseen, terveyteen, hyvinvointiin sekä sosiaaliseen kanssakäymiseen ja työllistymismahdollisuuksiin. Näkymättömyyteen kasvaminen oireilevan läheisen kanssa on jättänyt aukon itsetuntoon. Tämä tunne on herkästi riittämättömyyttä. Moni on kokenut arvottomuuden tunteita ja itsetunnon ei välttämättä koeta olevan kovin vahva. Potentiaalin tunnistaminen nuoressa ja hänen uskominen on erityisen tärkeää. Nuoren osaamisen ja arvon näkyväksi tekeminen. Moikka! Moi! Niin onkin. Mä olen Pinja Uutela ja mä oon täällä FinFamissa ollut monta vuotta töissä ja sitä kautta tunnen Annikan, että mä oon ollut hänen vertaisryhmän ohjaajana. Selvityksen perusteella kaikki haastatellut ovat kokeneet saaneensa FinFamin kautta itselleen tukea, jolla on ollut iso merkitys. Nuorta on autettu tunnistamaan oma roolinsa ja hän on saanut omille oireilleen sekä kokonaistilanteelleen selityksen. Nuori on ymmärtänyt oman roolinsa itsenäisenä tuen tarvitsijana. Sä olit, Pinja, silloin se ensimmäinen työntekijä FinFamista, joka mua haastatteli ja tapasi silloin. Olin tulossa mukaan semmoiseen nuorten aikuisten vertaistukiryhmään. Mulle ammattilaisena on ollut kauhean tärkeet jotenkin myöskin ymmärtää ja nähdä ja oivaltaa se, että miten tärkeet ja auttavaa ja tukevaa se vertaistuki on ja mitä se parhaimmillaan niin kuin voi olla. Me ollaan tavattu eka kertaa, niin mä oon elämäni aikana, tai pienen lyhyen aikuisuuteni aikana, olin jo siinä kohtaa kohdannut jo jonkun verran semmoisia hyviä ammatillisia tapaamisia. Mutta siinä kohtaa, kun sitten tuli siihen sun tapaamiselle, niin se oli vähän erilainen kokemus siinä niin kuin ammatillisessa mielessä, koska mulla tuli ehkä enemmänkin semmoinen olo, että sä et ehkä kohdannut mun ammatillisessa mielessä vaan niin kuin ihmisyyden kautta. Eli se oli jotenkin semmoinen vapaamuotoisempi ja ehkä rennompi tunnelma, mikä helpotti sitä siihen tarjottavaan tukeen liittymistä ja tarttumista. Jokainen haastatelluista koki löytäneensä enemmän omaa elämäänsä ja saaneensa rohkeutta lähteä kohti omia unelmia. Löytäessään vertaistukea ja ymmärrystä tilanteelleen sekä vaikeuksilleen, nuori sai luvan myöntää, että on ollut vaikeaa ja sille on syynsä. Hän sai kokemuksen siitä, ettei ole ainoa. Kokemus joukkoon kuulumisesta vertaisryhmässä on ollut nuorelle merkityksellistä, jopa uuden alku. Mä työskentelen ammatillisena kuntoutusohjaajana. Ammatillisessa kuntoutuksessa ihmisiä autetaan pääsemään ja palaamaan työhön sekä jaksamaan siellä paremmin.
Mä työskentelen ammatillisessa kuntoutusselvityksessä ja olen osa moniammatillista työryhmää. Työssäni mä hyödynnän omaa kokemustani nuorena hoivaajana ja lapsiomaisena sekä syrjäytymisuhan alla olleena nuorena kohdatessani asiakkaita ja kartoittaessani heidän elämäntilanteita. Mä olen lapsuudessa ja nuoruudessa ollut lapsiomaisena hyvin näkymätön. Mun sosiaalinen tukiverkosto on ollut nuorena ja nuorena aikuisena lähes olematon. On tärkeää sosiaali-, terveys- ja kasvatusalan ammattilaisena tiedostaa, että juuri sinä tai minä voimme olla hyvin ratkaisevassa asemassa kohdatessa lapsia, nuoria ja nuoria aikuisia työssämme. Meillä ei ole varaa hukata yhtäkään lasta ja nuorta. Nuorten aikuisten mielenterveysläheisten haastattelutulosten perusteella voidaan todeta, että suurimmat haasteet mielenterveys- ja päihdeläheisenä olemisessa ovat kaikkien mielestä liittyneet jatkuvaan huolen varjossa elämiseen ja omaan näkymättömyyteen kasvamiseen. Nuorta tulee tukea kurkottamaan kohti omia unelmia ja omaa elämää, lupa kulkea kohti muuta. Lapsena ja nuorena en osannut odottaa elämältäni oikein mitään. Mulla ei ollut tavoitteita eikä toiveita. Ei unelma ammattia eikä haaveita prinsessahäistä. Nyt näin taaksepäin katsoessa huomaan, että oikeastaan kaikki merkittävät kehityskohdat mun elämässäni ovat saaneet alkunsa ammattilaisen sysäyksestä. Koulupsykologi, uraohjaaja, psykoterapeutit, psykiatrinen sairaanhoitaja ja järjestötyöntekijät ovat olleet mun elämälle merkittäviä ammattilaisia ihmisiä. Ilman näitä kohtaamisia ja niiden alulle laittamia suunnanmuutoksia en usko, että olisin koskaan kyennyt tasapainoiseen parisuhteeseen tai uskaltanut haaveilla perheestä. Suvussamme on kulkenut pahoinvoinnin perintö jo ainakin muutaman sukupolven ajan. Nyt mun tärkein tehtävä elämässäni on katkaista se ylisukupolvinen kierre ja mahdollistaa omille lapsilleni ihan oikea lapsuus. Pidän myös huolen, että kerron päivittäin mun lapsille, miten paljon heitä rakastan. On ollut häkellyttävää löytää lapsien myötä itsestään niin vahvaa ja syvää rakkautta. Niin pitkään mä luulin, että olen kyvytön rakastamaan. Viimeisen 14 vuoden aikana olen saanut paljon tukea, apua ja ohjausta ammattilaisilta. Tämä kuntoutustaival on toisenaan tuntunut aivan loputtoman pitkältä, työläältä ja jopa ihan ylivoimaiselta. Se ei ole ohi eikä valmis, mutta olen jo nyt ihan hävittömän ylpeä siitä, mitä olen elämässäni pystynyt saavuttamaan.